No niin, hain sen päkitsin, mikä tuli eilen automaattiin. Kävin ahdistuskaupassa taas, eli S-Marketissa. Hakemassa päkitsin. Sitten löytyi sen verran, löytyi vielä rahhe hiluja löytyi ja jäikö 2 euroa vielä jäi S-tilille, kun saa niitä bonuksia, niin sieltä ostin yhden dipin. Yhden dipin ostin ja maitojauhetta nyt en ostanut, mutta ostin tuommoista kahvimaitoa. Se maitojauhekin on niin kallista, se maksaa melkein 6 euroa. Oli pakko saada yksi dippi, niin joutui ostaa ihan maitoja. Maitokahvia, kahvimaitoa. Se oli halvempaa, tämä oli halvempaa. Ja sitten tällaista ajattelin dippailla. Jos näistä tekisi semmoisen sekoituksen koskenlaskija ja noin sekoittaisi vaikka yhteen, niin olisi vähän reilumpi dippi. Tommonenkin löytyi vielä autosta. Nyt on roskapusseja taas. Mitäs tää päkitsi sisältää? Mitähän virvoketta täältä löytyy? Mitähän virvokkeita täällä on? Hyvin on pakattu. Hyvin on pakattu, onko virvokkeet säilynyt vehjänä. Oi, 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 hyvin on pakattu virvokkeet. Tää vaatii puukon. Tämä vaatii puukon. Ja toisen käden. Simsalabim! Sieltähän löytyy tällaista suuvettä. Tällaista suuvettä löytyy. Ja tommosta ihanoa juomaa. 5/5. Joo, tällainen pieni testitilaus vaan. Menikö tässä nyt 2 viikkoa suunnilleen? Nyt on torstai. No vajaa 2 viikkoa. Tuliko tilattua viime viikon? Oliko sunnuntai vai maanantai? En muista, ei sillä väliin. Pari viikkoa suunnilleen menee. Koronasta varmaan osittain johtuen. Mut joo, nyt on virvoketta. Litra. Eiköhän näillä pärjää ainakin melkein jouluun asti, luulisin. Olut ei kyllä jouluun riitä, mut nää muut varmaan riittää. Nyt on virvoketta. Saa nähdä milloin naksahtaa näihin kuviin.